Niin, että se oli lainassa vai? Jonkun päivän jälkeen se oli aamulla taas no olikin, katsoppa kun kanssa tullut. Vili! Kyllähän ne on siis aina opettajat. Täällä on pari makkaraa vielä. Kerkesi ottaa pois siitä. No niin. Ja nokipannu kahvit. Tämä on Kotivainion uuden talon asukkaiden yhteinen illanvietto. Oikein mukavaa iltaa kaikille. Video.